Konsernimme muodostuu 3 eri yrityksestä, Espoossa sijaitsevasta Protosop Oy:stä sekä Hausjärven Oitissa sijaitsevista Metsi ja Green Electronics Oy:stä. Yhdistämällä nämä 3 yritystä Protosop Group tarjoaa asiakkailleen mekaniikka-, sähkö- sekä logiikkapalvelut yhdestä ainoasta osoitteesta. Suurin osa liikevaihdostamme muodostuu sopimusvalmistuksesta ja alihankinnasta niin koneistuksen kuin kokonaisvaltaisten laitteistojen tai osakokoonpanojen alueella. Protosop Oy keskittyy mekaaniseen suunnitteluun, nopeaan ja ketterään koneistuspalveluun sekä testaus- ja mittalaitevalmistukseen. Metsi Oy puolestaan palvelee asiakkaitaan sopimusvalmistuksessa ja alihankinnassa, ja useat merkittävät Suomessa toimivat suuryritykset ovatkin nimenneet Metsin luotettavimmaksi, kustannustehokkaimmaksi ja laadukkaimmaksi alihankkijakseen. Green Electronics tukee molempia edellä mainittuja yrityksiä sähköjen, logiikan ja automaation alueella. Lisäksi Green Electronics tarjoaa itsenäisesti sähkösuunnittelu-, asennus- ja testauspalveluita yrityksille ympäri Suomea. Toimipisteemme sijaitsevat Espoon Otaniemessä sekä Oitissa Hausjärvellä. Liikevaihtomme on yhteensä noin 6 miljoonaa euroa ja työllistämme noin 55 työntekijää. Konepajapalveluita myymme itsenäisinä palvelualueina, emme siis pelkästään laiterakentamisen kautta. Jos tarvitset NC-koneistusta, levyleikkausta, särmäystä, pintakäsittelyä, maalauspalveluita tai hitsausta, olemme oikea kumppani sinulle. Mekaaniseen suunnitteluun keskittynyt Metsin ja Protosopin yhteinen insinööritoimisto tekee suunnittelun pääsääntöisesti Inventorin, SolidWorksin tai KeyCreator-ohjelmistojen avulla. Green Electronics puolestaan käyttää pääsääntöisesti logiikkasuunnittelussaan Omronia, Siemensia tai Beckhoffia. Sähkösuunnittelun hoidamme AutoCAD-ohjelmistolla. Varmistamme toimintamme laadun GreenCard-laatujärjestelmän avulla. Useat Suomessa toimivat yritykset ovatkin hyväksyneet järjestelmän standardiksi toimittajien laadun hyväksynnässä. Järjestelmä palvelee toki myös PK-yritysten tarpeita varmistaen laadukkaat ja kustannustehokkaat projektitoimitukset asiakkaillemme. Toimintaideamme onkin lopulta hyvin yksinkertainen, mutta samalla toimiva. Asiakkaidemme ei enää tarvitse etsiä osaamista useista yrityksistä, vaan he saavat koko palvelun Protosop Groupin kautta. Yksi kontakti, yksi vastuu, yksi hinta. Esimerkkeinä osaamisestamme ovat sähkö- ja logiikkakeskukset, automatisoidut laitteet tai laitteiden osakokonaisuudet sekä sopimusvalmistus. Suunnittelemme tämän lisäksi räätälöityjä laitteistoja, kuten testilaitteita, asiakkaillemme huomioiden testiprosessit, ohjausmetriikan ja loppuraportoinnin tarpeet testilaitteissamme. Teemme Metsin tehtailla myös erilaista koneiden ja laitteiden valmistusta ja kokoonpanoa, raskaan teollisuuden suurlaitteistoja, kuten myös prosessilaitteistoja sekä tuotannon jikejä. Protosop Oyn osaamisesta puolestaan kertoo erilaisten painelaitteiden suunnittelu ja valmistus, skannausjärjestelmien valmistus räätälöityihin kohteisiin sekä testaus- ja mittalaitteiden valmistus ja suunnittelu. Lisäksi teemme Espoossa Protosopin tehtailla erittäin nopeita koneistuksia pikatarpeisiin jopa 1 päivän varoitusajalla sekä erittäin tarkkoja koneistuskappaleita, erikoishitsausta sekä juotoksia. Konekantamme onkin erittäin laaja, jotta voimme palvella asiakkaitamme hyvin monipuolisissa ja haastavissa tehtävissä. Omistamme 15 NC-konetta sekä suuren määrän erilaisia manuaalikoneita. Tässä luettelo NC-koneistamme. John Fordin jyrsimellä pääsemme 2 kiinnityksellä jopa yli 6 metrin työstökokonaisuuksiin kiinni ja 5-akselisella MTE-jyrsimellä voimme tehdä hyvin haastavia ja monipuolisia työstöjä asiakkaillemme.
Jotta voimme varmistua kaikkien maalattavien kappaleiden tasaisesta laadusta, pesimme kappaleet pesukoneellamme aina ennen maalausta. Voimme siis hitsata sekä suuria että pieniä kokonaisuuksia niin Espoossa kuin Oitissakin. Oitissa suurimmat nosturit nostavat 5 tonnia kerrallaan, joten voimme tehdä myös suhteellisen suuria rakenteellisia kokonaisuuksia asiakkaillemme. Kiitos ajastasi. Olemme varmoja, että voimme tarjota kustannustehokkaita ja laadukkaita alihankinta-, sopimusvalmistus- ja tuotekehityspalveluita täyttämään yrityksesi vaativammatkin tarpeet. Otathan meihin yhteyttä joko numeroon 029 005 400 tai osoitteeseen protosop@protosop.fi. Kiitos.